Säätyyppi saattaa muuttua nyt kertaheitolla koko helmikuun ajaksi toisesta ääripäästä toiseen, kun tämä pitkän Suomea hallinnut korkeapaineen keskus liikkuu kohti etelää ja se kääntää tuulien suunnat puhaltamaan täältä lounaasta meille lauhempaa ilmaa, eli matalapaineet pääsevät lähemmäs maatamme ja tuovat täältä ihan lounaisimmasta Euroopasta asti lauhaa ilmaa, joka muuttaa keskilämpötilat jopa huomattavasti tavanomaista korkeammiksi jopa koko helmikuun ajaksi, eli kylmästä tammikuusta mennään lauhaan helmikuuhun pitkän ajan ennusteen mukaan, mutta saattaa olla niin, että sitten taas maaliskuu olisi tavanomaista kylmempi, kun tuulet kääntyvät puhaltamaan uudelleen täältä idästä Siperian kylmää ilmaa meille, mutta nyt näyttää ainakin siltä, että tuo helmikuu olisi huomattavasti tavanomaista lauhempi ja myöskin keskimääräistä sateisempi. Sateet voivat tulla missä olomuodossa tahansa.